Mä oon Talosen Karoliin, mä asun Kangasalla. Mä työskentelen vaurioajoneuvojen parissa toimipisteen päälle. Autoani käytän ihan päivittäin työmatka-ajoissa, liikuharrastuksiin, ihan peruskäyttöön. Mä kuulin ensimmäisen kerran öljypisteestä mun entiseltä työkaverilta. Mä tulin sitä kautta ensimmäisen kerran tänne huollattaan autooni ja sitten mä tulin tänne nyt uudelleen. Me ollaan tällä hetkellä täällä Vantaan Petikon öljypisteellä. Tulin tänne pääkaupunkiseudulle työmatkalle ja tulin sitten samalla käymään täällä vuosihuollossa. Huoltoon sisältyy tällä kertaa vuosihuolto. Siinä tehtiin myöskin raitisilman suodattimen vaihto ja vaihdettiin öljyt ajoneuvoon. Mä oon tykännyt öljypisteellä käydä ihan jo senkin takia, että tänne pääsee tosi helposti. Täällä on todella hyvä asiakaspalvelu aina. Nämä tilat on todella siistit ja voi luottaa siihen, että kaikki työt tulee tehtyä kunnolla. Mulla oikeastaan tärkeintä on se, että on hyvä hintalaatusuhde siinä palvelussa, mitä täältäkin on saanut. Itse ainakin arvostan tosi paljon myös sitä asiakaskokemusta, että se täytyy olla hyvä myös. Pelkästään jo silloin, kun tulee öljypisteelle ovista sisälle, niin saa ystävällisen palvelun siinä heti tiskillä. Ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen asiakaspalvelun tasoon, mitä täällä on saanut. Mä voin suositella öljypistettä oikeastaan ihan kenelle tahansa, että mä myös itse aion käydä täällä jatkossa ja siitä syystä suosittelen tosi vahvasti.